Nyt. Tervetuloa Trikkidippi-ohjelman eräosioon. Me annetaan tässä teille neuvoja erämaassa selviämiseen. Ensimmäinen trikkidippi tänään on puusta puuhun hyppääminen. Erämaassa teidän pitää kumminkin kerätä noita käpyjä tuolta puusta, niin kuin tässäkin näkyy. Täällä on yksi. Se on tärkeää, kun sulle ei ruokaa. Niin mä nyt näytän puusta puuhun hyppäämisestä seuraavaksi. Näin. Täysin onnistunut. Kuoppa tonne. Tää on täydellinen onnistunut erämaan hyppy puusta puuhun. Näin me tää tehdään Erä Heseboississa, vittu. Ensi kerralla meillä on skeittilaudat kyllä mukana. Ai,